Jos irtoripsien laittaminen tuntuu susta taistelutantereelta, niin nää mullistaa sun elämän. Kaikki mitä sä tarvitset löytyy tästä yhdestä paketista. Näitä irtotupsuja on saatavilla 4 erilaista mallia. Mulla on tässä Classy. Jokaisessa pakkauksessa on aina 3 eri pituutta. Otat applikaattorin käteen. Nappaat irtotupsun ja sitten vaan asetetaan tää irtotupsu omien ripsien alle. Ja sitten painetaan yhteen. Nämä on siis valmiiksi liimattuja irtotupsuja ja näiden laittaminen on superhelppoa ja nopeaa. Tämä puoliero on ihan mieletön ja oikeasti nämä ripset on niin luonnollisen näköiset, nämä on tosi korkealaatuiset. Ja jos sä et laita ripsiväriä tänne alle, niin sä voit pitää näitä jopa 5 päivää. Aina kun mä haluan nämä pois, niin mä käytän öljyputsaria, niin silloin nämä lähtee tosi helposti ilman, että ne vahingoittaa omia ripsiä. Tehdään toinenkin puoli upeaksi ja mä aloitan taas ulkoreunasta ja laitan 3 kertaa 14 millisen, 2 12 millistä ja tähän ihan eteen 1 10 millisen. Yhdestä pakkauksesta riittää käyttökertoja 4-6 kertaan ja sä voit luoda just sellaisen tyylin kuin sä haluat. Nopeasti, vaivattomasti ja ilman sotkua. Jos sä haluat maksimaalista kauneutta mahdollisimman pienellä vaivalla, niin sä kuulkaas tähän. Varoitus, näihin jää koukkuun.